Omistusasunnossa. Omistus. Omistusasunnossa. Omistusasunnossa. No, omistusasunnossa. Omistus. Asuvien vanhempien kanssa. Omistusasunnossa. Vuokra-asunnossa. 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 Omistusasunnossa. Kyllä, minä olen sitä mieltä. Olen asunut aina omistusasunnossa. Kyllä se tuo sellaistenkin pysyvyyden tunnetta ja sellaista turvallisuuden tunnetta. Ainakin musta tuntuu. Suomalainen perinne. On se järkevä, mutta ei välttämättä. Siis kyllä mä viihtyn vuokra-asunnossa. Ehdottomasti järkevä. No kyllä mun mielestäni siis tällä hetkellä ainakin tuntuu siltä, että se on hyvä olemassa, kun on aika pieni eläke. Niin... Ei ole. No sen takia, eli missä esimerkiksi itse haluan asua, mulla ei olisi mitenkään varaa asua siellä ja sitten missä mulla olisi varaa, niin mä en halua muuttaa sinne. On se nykypäivänä järkevää. No kun sä maksat tavallaan vuokraa muille, niin jos sä oot vaikka 20 vuotta vuokralla, niin sä olisit aika nopeasti sitten pystynyt ostamaan itsellesi oman asunnon. Money talks. Se kasvaa korkoa koko ajan. Paras tapa asua ehdottomasti, jos on mahdollista. Joo, kyllä niin kuin mun mielestä on se niin kuin tulevaisuudessa. Nyt mä oon tietysti nuori opiskelija, niin ei se ole vielä mitenkään ajankohtainen, mutta kyllä ehdottomasti on niin kuin ajatuksessa, että sitten muutaman vuoden päästä saisi oman asunnon. No kyllä se meidän tapauksessa on, kun me asutaan maatilalla.